chicken. Oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes, oh yes. Koska monet tehtaat ovat riippuvaisia jatkuvasta näkyvyysalue on laajentunut. А может, того хожу шинить, если это подальше, что? Ну, не просто. Молодец. Siellä on asukka sammu. Oli se silleen. Miksi ei? Taitavat muusikot taussakööriin. Me oltais kohta Litterin kuningattaria ja kuninkaita. Nyt olisi aika kisata tämän päivän ensimmäinen ja viimeinen Music Compact-kilpailu. Tänään puhuttu pinnallisista aiheista ja meidän Music Compactimme liittyy pinnallisuuteen sitä kautta, että tässä kohtaavat niiden sisäinen kauneus ja ulkoinen kauneus. 2 biisiä molempien asioiden tulossa. Ymmärrät?